Mitä? Ota se muovipussi pois siitä päältä. Vaikka se koskelu sillä niin. Ei. Kyllä se oli aika hollilla siinä. Hyi vittu tää haisee. Nyt mä oon. Mitä? Ota se muovipussi. Kaivetaan sun Jesse tuonne aluksi reikä. Ota se muovipussi pois siitä. Ottaa jo. Kunnolla vaan maan kanssa siitä se vittu niin. Mä sitten koitan selittää jotenkin henkevää mun kummiselle, että miksi tää on kuoppa maassa. Saatana. Hyvä Jesse, hyvä suoritus. Nyt käyt tuosta semmosen 30 metriä tuolle keskelle mettää ja heitit se Saa suorittaa. Steady. Tää on oikeastaan paskaduunia. Älä vain kaadu. Kyllä se kaatuu. Kaadut sen Ei kanssa. sitä hirveet ripulit mentää vittu ympäri ämmä. Siinä on hyvä. Vielä! Jaa, mene Kauemmas! Tässä eksyy. Niin kausten ääni enää kuuluu. Hyvä Jesse. Voi jumalauta! Ruvetaan tämänkin nööpudet tähän. Hyi saatana.